perseensä! Tämä on tervettä elämää! Täällä katolla perkele hermotaudit! Noniin! Hyvät herrat, tulkaa perässä! No, kiertäkää te sieltä vaan! Täällä pitivät esi-isäni vahtia jo vuosisatoja sitten! Ei näkynyt silloin laivoihin! Rantarosvoja suoraan kaloen! Sellaista aikaa! Silloin mies oli mies! Kuri kuria! Nyt on vaan mämmikouria ja kusipäitä! Se on muuten Annikan lempipaikka tämä. No, tähän tulee kyllä kaide. Satana, kun lipsahti! Tällähän näkyy somasti. Purjen vene tuolla. Saa olla varovainen tässä tuulessa. Ettei kaada venettä ja käy hullusti! Onko tuo vaimonen huoneen ikkuna, joka on tänne päin? On. Jaa, sitä minä epäilinkin. Puustako rakennatte kotkanpesänne? Ei vaan kivestä ja graniitista. Ja tulee vuosisatoja varten. Ei vaan tätä päivää varten. Eilen laskettiin peruskivi. Laitoin tänne sukunipaperit esi-isieni vaiheet rantarosvoista lehtien. Saavat lukea tulevat polvet perkeleet miesten tarinoita. Näkevät saatanat, että heikkojen raukkojen aikanakin nelänyt sentään miehiä. Ai Hitler,